osa, joka rikkoo sinkku jo ulkona ja sitten sillä ja tie on tulossa. Niin tota, millaista nyt on ollut työstää uutta musiikkia niin kuin tällaisena erittäinkin erityisenä aikana? Ei se ole hirveästi muuttunut tuohon mun, kun pitkään olen tehnyt yksin biisit ja se on ollut sitä niin kuin yksin työskentelyä aina siihen asti sitten, kun vie sen kappaleen sitten tuota niin, bändille ja ruvetaan treenaamaan tai sitten, että lähettelee eteenpäin sitä miksattavaksi. Niin. Mutta ei se hirveä tavallaan siihen työskentelyyn työskentelytapaan on vaikuttanut, mutta onhan se ehkä vain ylipäätään, kun tämä tilanne on vaikuttanut niin kuin kaikkiin, niin sitten on vain ihmetellyt sitä ja on ollut sitten ihmetyksissään koko asiasta. Ja nyt kun katsoo taaksepäin, että ei sitä silloin niin kuin ajatellut, että jos silloin oltaisiin sanottu, että tämä kestää vielä niin kuin vuoden ja ylittekin, niin olisi ollut aika vaikea ehkä suhtautua siihen, mutta niin ihminen sitten sopeutuu ja tottuu tällaisiin tilanteisiin. Toivottavasti nyt pian pääsisi taas sitten normaalimpaan. Millainen kokemus on niin kuin julkaista musiikkia tällaisena aikana? Onhan se tietysti makeata, että se on mahdollista ylipäätään julkaista ja sitten ehkä se ihmisille tuo jotain, että mitä odottaa, että on ihmisiä, jotka sitten julkaisee musiikkia. Ja kyllähän se on aina itselle mahtavaa, että se pääsee julkaisemaan niitä biisejä, mitkä kuitenkin on sellaisia pitkiä prosesseja, ja että niitä sitten saa muiden kuultavaksi. Että saa ne sitten niin kuin pois jaloista jossain vaiheessa. Että niitä ei enää tarvitse sitten miettiä joka päivä. Se osa, joka rikkoo sinkusta, niin julkaistiin tietysti tämä akustinenkin versio. Että onko näitä tulossa lisää ja mistä tämä idea lähti? No siis joo, tarkoitus olisi tehdä noita jonkinlaisia versioita biiseistä. Ja tuli itselle toi idea sillä, että on aina jotenkin ihaillen katsonut tällaisia singer-songwriterissa, jotka soittaa akkarilla ja näppäilee menemään, niin kuin ei mitään olisi. Itse on jotenkin hirveän niin kuin otettu, tai siis niin, ihaillen katsonut sitä ja sitten sellainen, että mäkin haluan tehdä tota. Niin sitten siitä sitten tuli idea, että mitä jos näistä, jos ne riisuisi ihan tollaisiksi. Ja se oli mahtava sitten huomata kuitenkin tollainenkin biisi, missä on sitten se on aika tota niin, jyrä se riffi siinä, mutta niin kuin tuolle makea sitten huomata, että kun se muuttaa, niin se biisi toimii todella hyvin myös niin, ja sitten se niin kuin palaute, mitä siitä on nyt tullut, niin se on siitä yllätyin tosi paljon, että tosi positiivista palautetta on tullut siitä akkariversiosta myös. Täytyy vain toivoa, että ihmiset kuitenkin toivoo keikolla sitä alkuperäistä versiota, ettei tarvitse akkarilla ruveta himmailemaan sitten. Ehkä niitä voi tehdä akkarikeikkoja sitten joskus tulevaisuudessa. Mitä uutta toi Pimeyslevy tuo? No siis nyt ollaan siirretty taas enemmän siihen niin kuin kitaravetosempaan musaan. Et se jatkaa tavallaan, summallahan oli jo hyvin paljon raskaampaa meininkiä kuin soluksella. Ja ehkä tämä on jollakin tavalla myös siihen, niin kuin sinne he kutsuvat luokseen levyn aikoihin, jonkinnäköinen niin kuin kallistus sitten, mutta tuossa jotenkin tuntuu, että Pimeysalbumilla noin biisit on jotenkin hyvin, hyvin vahvoja tunnelmia, mitä ei ehkä aikaisemmin ainakaan omasta mielestä ei ainakaan ollut biiseissä. Et ehkä ne, niin se tunnelman luonti on viety vielä pidemmälle, mitä sitten aikaisemmassa musassa. Ja olen yrittänyt tekstien kanssa unohtaa kaikki, niin kuin, että mitä niiden pitäisi olla ja mitä on kirjoittanut. Ja hyvin sellainen vapaasti ja abstraktisti yrittänyt luoda sitä tunnelmaa sitten niihin. Ja toki saanut niin kuin Pimeys-nimi, niin saanut vaikutteita Dark-sarjasta. Mulla kolahti Netflixin Dark-sarja ihan hirveästi. Ja sieltä on sitten tullut tosi paljon vaikutteita tekstiin, jotka on sitten jollakin tavalla kietoutunut omaan elämään ja musaan. Että ne on sellaisia abstrakteja asioita, joita sitten niin kuin pyörittelen siellä. Millaista se on niin kuin tähän aikaan, kun sanotkin, että toi niin kuin sinänsä musiikin tekeminen ei ole hirveästi muuttunut, mutta millaista se on tällä hetkellä niin kuin suunnitella asioita eteenpäin, kun ei, onko se edes mahdollista ylipäätään?
hirveän tarkasti. Niin, mä jossakin vaiheessa olin vähän siinä toivossa sillä tavalla, että eihän tämä hirveästi tule vaikuttamaan meidän suunnitelmiin, että kun on ollut tämä levy tekeillä tässä, mutta niin kuin nyt rupeaa huomaamaan sitä, että esimerkiksi alun perin suunniteltu se levyjulkaisu, Pimeys-albumin julkaisu oli tarkoitus syksyllä julkaista, mutta nyt se on päätetty, että se siirretään ensi vuoden 2022 alkuun, koska me tarvitaan keikat siihen tueksi, että jos me oltaisiin syksyllä nyt julkaissut albumi, niin niitä peruttuja keikkoja ollaan lykätty niin paljon, niin nyt syksy on ihan täynnä niitä, jos niitä sitten pystytään jollain tavalla järjestämään. Että siellä ei enää sitten, tai meille tuli keikkapyöntä sellainen info sitten, että siellä ei enää hirveästi niin kuin ole vapaita slotteja missään. Niin sitten ajateltiin, että ehkä se on parempi sitten, ikävähän se on tosi innoissaan ollut tästä, ja sitä ilmoitettiinkin jo, että se syksyllä on se julkaisu, mutta nyt ollaan päätetty niin, että sitä lykätään vähän. Toki nyt julkaistaan kuitenkin sitten sinkkuja tässä, että niitä ei ruveta lykkäämään, että tosiaan sillä tiedä, julkaistaan nyt toukokuussa, ja varmaan sen jälkeen tulee sitten, veikkaisin, että tuleekohan loppukesästä tai syksyllä tulee sitten sitä seuraavaa, että yritetään kuitenkin julkaista sitä uutta musaa, että onhan se tietysti ajatellen sitten just, että me itse omia juttuja, noita omia keikkoja pitää aina niin jotenkin sellaisena pieninä verrattuna sitten niin ajatellen jotakin festivaalijärjestäjää, jotka tällaisessa ajassa sitten yrittää jollakin tavalla sitä niin kuin yrittää sitä tulevaa katsoa, joka on tavallaan mahdotonta, että ei kyllä käy sillä tavalla kateeksi sitä hommaa, että tuossa meidän kiipparisti, kitaristi Kivelän Marko, sehän on provinssia järkkäämässä hyvin paljon mukana siitä, niin sit se on kyllä aikamoista seurattavaa sitten, kun suunnitellaan pitkiä ja sitten joutuu perumaan. Ikävää homma. Millainen suhtautuminen sulla on näihin striimikeikkoihin? No siis, mä en tiedä, vähän ristiriitainen, että mä oon pari striimikeikkaa nähnyt sellaista, mitä mä oon jaksanut katsoa loppuun. Että se on vähän ollut sellainen, että mä katsoin Oranssi Pasu sun, kun ne soitti uuden levyn läpi, niin se oli, siihen jämähti niin kuin kiinni. Se oli jotenkin niin todella upeasti toteutettu. Ja sitten on joitakin tuollaisia, olikohan se Pussyferi, eli tämä meidän James Keenanin projekti. Yritin sitä lähteä katsomaan, mutta se ei sitten jotenkin vaan itsellä, vaikka hirveä tuulpani ollut ja muutenkin meidän James Keenanin hommi aina seurannut silmä tarkkana, mutta se ei jotenkin jaksanut sitten vaan kiinnostaa niin kovaa, että se on ollut nyt niin kuin se Oranssi Pasu ja sitten Kairon Irsen justiin tuli tuolta Roadburn Redux oli noita keikkoja tuossa, oliko se viime viikonloppuna tuli, niin sen jaksoin katsoa kokonaan. Sitten oli tämä Oranssi Pasus laula ja uusi projekti Haunted Plasma, joka myös tuolta Roadburnista. Kolme niitä mä oon jaksanut katsoa kokonaan. Onhan se makea näköistä sitten silloin, kun se toteutetaan hienosti, mutta sitten jos se tehdään, että pistetään vähän kamera sinne ja ruvetaan soittamaan, niin jossakin vaiheessa ollaan sitten mietitty, että katsotaan nyt, että mitä. Mieluummin sitten tietysti lähtee keikkaan. Bonuskysymykseksi haluaisin kysyä, että onko Meadow Islandille joskus tulos jatkoa? En usko, että sillä nimellä ainakaan tulee jatkoa olemaan. Että nythän mulla on tuossa tuo As They Slowly Travel to the Sea-projekti, millä mä oon julkaissut kolme biisiä, ja se on ehkä sellainen niin kuin jatkumo ollut sille Meadow Islandille, ja sille se on mun sellainen kanava tehdä pikkusen iisimpää ja akkarimpaa ja vähän kokeellisempaa tavaraa. Ja sitten siinä on semmoinen, että kun sitä tekee yksin ja sitten julkaisee vaan itse, että se tulee meidän oman yhtiön kautta, että sitten siinä ei ole tavallaan mitään, ketään muuta, niin se on tavallaan semmoinen iisi, että jos mä haluan julkaista biisin kahden viikon päästä, niin sitten mä julkaisen biisin kahden viikon päästä. Että toki se on, niin, se on hyvä sellainen vapaus pitää siinä, kun sitten taas nykyään
miettii tätä Sara-albumiakin sitten niin kuin nykyään just pitäisi pystyä kyetä suunnittelemaan hyvin pitkälle, että mitä tapahtuu milloinkin. Ja ilmeisesti mun käsityksen mukaan myös kaikki tämä, jos ottaa huomioon, jos haluaa biisiä radiosoittoon tai muualle, niin sielläkin niin kuin halutaan tietää sitä, että mihin bändi on menossa ja minkälaiset suunnitelmat ollaan, mitä ollaan tekemässä. Niin toi projekti on sellainen, että saa julkaista silloin, kun haluaa. Mistä tämä niin kuin tarve näille sivuprojekteille on alun perin lähtenyt, että mistä se ajatus on? Niin, mutta siis kai se on jollakin tavalla, ja niin siis tietysti englanniksi laulaminen on sellainen, mikä siinä muu on eri, tai eriä kuin Sarassa, ja sitten on aina sitten halunnut myös laulaa englanniksi, ja sitten muutamaan otteeseen ollaan mietitty myös Saran kanssa, että pitäisikö sitä joskus koittaa tehdä joku englanniksi, mutta sitten jotenkin se tuntuu, Sara tuntuu kuitenkin niin kuin, se on vähän niin kuin alkaisi miettimään kenttiä, ja kentin englanninkielisiä albumia. Mä oon yrittänyt pysyä niistä erossa, ja mä oon onnistunut siinä aika hyvin, että mä oon ihan pienen pätkän joskus kuullut tuosta On Du Hair-kappaleesta, niin ehkä se mulla on vähän samanlainen kuva sitten päässä, että jos me muutettaisiin kieltä, niin siinä olisi vähän sama homma, mutta joo. Tuossa saa sitten toteuttaa sitä puolta itsestä.